Heipä hei arvoisa videon katsoja. Nyt olisi pitkästä aikaa pieni säätövideo. Tässä on HP:n mikroserveri, tämmönen ProLiantti. Tämä on Generation 10. Ja tämä on kiva pikku serveri. Tässä on kivasti tehoa tiedostopalvelimelle ja pienelle domainille ja tällaisille. Nämä siinä on niinku tarpeeksi kyllä kaikkea. Mutta yksi ongelma siinä on. Nimittäin SSD:lle ei löydy sopivaa paikkaa. Mä voin näyttää teille. Näin päin tämä aukeaa. Näin. Tässä on paikat, mihin tulee tämän laitteen kiintolevy. Eli jos mä haluan pitää tiedostopalvelimena tätä, ja mä haluan, tänne tulee varmuuskopiot sun muut täällä koulutiloissa, mutta tonne mä olen tällä hetkellä, niin kun mä olen käyttänyt SSD:tä, niin mä olen joutunut laittaa sen tähän, mikä on tarkoitettu lähinnä näille tiedostopalvelimen levyille. Ja tämän mukana tuli tämmöinen adapteri, johon mä voin laittaa sitten 2,5 SSD-levyn tai vaikka kovalevyn. Ja laittaa sen sitten tonne kiinni ja sitten se toimii niin kuin pitää. Mutta silloin me menetetään tosiaankin tästä tää tallennukselle soveltuva paikka. No, tähän on suunniteltu siten, että SSD olisi mahdollista laittaa johonkin eri paikkaan. Tässä on optiselle asemalle paikka myöskin, mutta se on tyhjä. Tämä on tämmöinen niin kuin dummy tämä tässä. Mutta me halutaan hyödyntää sitä ja HP on ymmärtänyt sen. Ja se myy tähän sellaista kittiä, johon, tai jonka avulla me saadaan lopultakin tämä SSD-levy, mikä mulla siis, missä mulla on käyttöjärjestelmä, niin saadaan tuohon laitteeseen oikeaoppisesti kiinni. Ja ongelmahan on siinä, että mä voin vaan mukamas laittaa tätä levyä sinne vaan olemaan, on se, että täällä ylhäällä, mihin tulee itse asiassa, mikä on tarkoitettu alkujaan ilmeisesti tälle optiselle asemalle, niin siellä on ainoastaan diskettiaseman virta kaapeli. Ja sehän ei sitten tietenkään toimi tällaisen 100-levyn kanssa. Jotenka meidän piti keksiä siihen sitten joku ratkaisu. Ja HP tosiaan, kun se myy kittiä, niin siinä tuli sitten tämmöinen elintärkeä adapteri mukana. Eli tämä muuttaa nyt sitten sen diskettiaseman virtalähteen tai sen kaapelin normaali 100 virtalähteen tai virtakaapeliksi. Ja mä näytän nyt sitten seuraavaksi sen, että kuinka tämä asennus onnistuu. Mukana muuten tuli myös sitten mukavasti myös 100 kaapeli, ja me saadaan se sillä sitten kiinni tuolta sinne ylös. Niin katsotaan, miten se onnistuu. No niin, eikä siinä sitten muuta, kun pistetään tämä auki, niin näette, mitä tarkoitan. Tämä aukeaa tosi kätevästi vetämällä. Nyt on puutio auki. Ja täällä tosiaan nyt on se floppy drive virtalähde tai sen kaapeli. Ja tätä meidän nyt täällä varmaan ei tarvitse tästä sen kummemmin irrottaa. Tää voisi varmaan ihan pysyä noinkin. Niin laitetaan nyt sitten tämä kallisarvoinen adapteri. Mä yritin etsiä tätä pelkkää adapteria pitkän aikaa IP:stä sun muualta, mutta eipä löytynyt. Niin oli sitten pakko hankkia tämä kitti. Tämä kitti maksoi noin 10 €. Että ei se hirveä menetys ollut. Jotakuinkin 10 €, että jos sen sitten ostaa kuluttajahinnalla, niin siihen tulee sitten niitä alveja lisää, että se on joku 15 €, 16 €, riippuu vähän mistä ostaa, että jos semmoisen haluaa kuluttajana sitten hankkia. Noin, se on nyt siellä, ja nyt se on tässä kiinni, ja sataskohan mentää käännettyä sillä tavalla, että näette ton sisälmyksen. Meillä on täällä näin, on yksi, mä en tiedä miten se teille näkyy, olen pahoillani, jos ei se näy hirveän hyvin, mutta täällä on yksi 100 liitin, niin me laitetaan tämä 100-kaapeli tietenkin sinne kiinni ja me vaan sujautetaan se täältä tulemaan sen ihmeemmin sitä miettien. Noin, se on siellä ja siinä on USB
Vaikka mä itse tästä yleensä asentelen mun kaikki noin käyttöjärjestelmät tähän näin, kun mä tällä leikin. No, noin. Ja sitten me laitetaan tuo, itse asiassa me ei laiteta vielä. Me voitaisiin laittaa tää 100, tai siis tää SSD-levy, niin kiinni näihin kaapeleihin jo. Niin sitten me voidaan katsoa, että minkälaista kaapelmanagmenttia meidän täytyy tässä harrastella, jos tarvitsee ollenkaan. Meneekö se nyt väärinpäin? No menee. Noin. Satalitinhän ei mene kuin yhden päin, että sitä ei voi asentaa väärin, ellei hirveästi voimaa käytä. Sitten meillä on tässä tämä. Ja siis eihän tämä nyt käytännössä mitään tarvitse. Se nyt on itse asiassa toimiva ratkaisu jo. Nyt se pitäisi toimia ihan okei. Mutta tehdään tämä nyt oikeaoppisesti, niin tähän se satanen tulee. Näin. Ja me nähdään tässä pellissä, niin kattopellissä varmaankin, mitä se nyt sanotaan, yläkerran pelti vaikka sitten, niin on tämmöisiä aukkoja. Ja me nähdään tässä osassa on myöskin näitä aukkoja, tai siis tämmöisiä liittimiä. Niin me katsotaan tämän mukaan, että nämä menee tänne niin kuin sujahtaa tavallaan, että tämä on semmoinen kasetinomainen systeemi. Me laitetaan se ensiksi, ensinnäkin se tulee tähän, tämä on tämmöinen rauta. Niin katsotaan, että nämä menee niin kuin okei, suunnilleen oikein. Suunnilleen oikein. Nyt meidän, onko meillä menossa tämän mukaan? Ei, kun me laitetaan se ensiksi. Ei SSD-levyn kanssa, muistakaa kaikki. Ei sen kanssa, vaan tämä, mä teen sen uudelleen vielä teille. Eli tämä rauta sujautetaan tähän nyt ensiksi, näin. Ja nyt me nähdään, että se on joka paikasta kunnolla kiinni. Se ei sieltä liiku. Siihen ei tarvitse mitään ruuveja käyttää. Ja nyt me vasta sujautetaan tämä SSD-levy tänne sisälle näin. Ja mitenkäs me tämä? Me voitais ehkä hyödyntää tätä rautaa. Kyllä. No, se olisi siinä nyt. Nyt se itse asiassa olisi. Tää tulee vähän ylös. Tää tulee täältä kulmalta vähän ylös, että mutta meillä ilmeisesti on sen verran tilaa kuitenkin täällä, että me saadaan tuo kotelokin. Pitäisikö tuo laittaa tuolta alapuolelta menemään? Ei se siinä mitään voi. Se on ihan hyvä näin. Se on aivan hyvä näin, kyllä. Me katsotaan, että se näyttää täällä hyvältä. Joo, se on ihan okei. Ja tosiaan niin tämän SSD voi ruuvata tähän kiinni, mutta SSD ei sisällä minkäänlaista mekaanista osaa, joten sitä ei ole mikään pakko laittaa ruuveilla kiinni. Se on suorastaan älytöntä toimintaa. No niin, se nyt on siis tosiaan siellä kiinni ja. Katsotaan, että se on ihan okei siellä. Kyllähän se on ihan okei siellä, niin laitetaan sitten tämä. Katsotaan, että se mahtuisi nyt menemään, niin. Jääkö se jostain ottamaan kuitenkin kiinni? No, eipä jäänyt. Se on joka puolelta nyt nätisti kiinni ja nyt sitten meillä on vihdoinkin paikka, mihin me voidaan laajentaa lisää levytilaa. Meillä on tässä nyt noin 7 teratavua suunnilleen on nyt täällä tallennustilaa ja sitten tuohon me saadaan sitten vaikka 2 teratavua hankittua lisää, jos me nähdään se tarpeelliseksi. Joo, mutta nyt vielä kuitenkaan ei ole, että mutta nyt se SSD on siellä, missä sen on aina kuulunut ollakin ja kun me hankittiin tämä mikroserveri, niin siihen aikaan vielä HP ei myynyt näitä kittejä. Ja se oli aika jännää, kun mä ihastuin tähän näin silloin, kun HP julkaisi tämän. Ja ne näytti siinä niin kuin esittelyvideolla sen, että se SSD tulee tohon noin. Mutta eipä sitten tullutkaan, että siellä oli tosiaan se diskettiaseman virtajohto, niin se kyllä pisti miettimään, että mitäs nyt, että tuliko meillä joku testikappale tai jotain vastaavaa, mutta ei kyllä se ihan oikein oli, mutta niitä kittejä tosiaan ei vaan ollut silloin, ainakaan meidän jälleenmyyjällä, niin ei ollut saatavilla. Mutta nyt se on siinä ja joo, sitten meille jää tämmöinen ylimääräiseksi.
No, se ei nyt haittaa, laitetaan se johonkin varaan.